Aspolta hyvinkin markkinoidutusten mukainen startti vuoteen. Miten sä itse koit, millä, miten tuo vuosi lähti liikenteeseen teille? No, jos katsoo jatkuvia liiketoimintoja, niin olen verrattain tyytyväinen siihen, että me, meillä oli 10 prosentin kasvu verrattuna viime vuoteen ja tulostaso suunnilleen viime vuoden tasolla. Sitten näkisin, että, että tärkeänä asiana, että Venäjän riski on, on niin kuin Aspon osalta pienentynyt aivan merkittävästi ja, ja ehkä kolmantena nostona niin vastuullisuudessa ollaan otettu merkittäviä askeleita. Tota, oikeastaan koko tätä raporttia merkittävämpi uutinen saatiin tuossa jo muutama viikko takaperin, kun te ilmoititte tästä ESLn tulevasta uudesta investointiohjelmasta näitä, näiden rahoitusvaihtoehdosta. on ihan Aspon... Tässä on kyseessä pohjahistorian isoin investointiohjelma, niin käydään tätä vähän tarkemmin tässä, tässä läpi, kun kvartaaliraportissa ei ollut niin erityistä, erityistä pureskeltavaa. Kerro ensin, mistä tässä, on, mistä tässä on kysymys tässä ESL-investointiohjelmassa? On no, kyse käytännössä siitä, että teollisuus Pohjoismaissa tulee seuraavien vuosien aikana investoimaan aivan valtavia summia uuteen tuotantoon – uuteen tuotantokapasiteettiin ja myös uusiin teknologioihin ja uusiutuvaan energiaan. Ja, ja me puhutaan niin kuin kymmenien miljardien eurojen investoinneista. Ja kun me ollaan analysoitu tätä markkinaa, niin mielestäni on täysin selvää, että tämä tarkoittaa niin kuin ihan merkittävää kasvua myös ESL-markkinalle. Niin ja, ja tuota, me ollaan olla, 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 olla ollut mukana osana sitä, sitä markkinaa ja, sen takia tullaan analysoimaan näitä mahdollisia tapoja rahoittaa tätä tulevaa kasvua. Siinä on käytännössä kyse kahden Supramax-laivan mahdollisesta myynnistä. Siinä on kyse mahdollisista uusista polling-ratkaisuista ja sitten on mahdollisemmin vähemmistöosuuden myynnistä ESLstä, jolloin tätä tutkitaan. Valtava mahdollisuus etenkin niin ESG-vetoinen mahdollisuus, joka tarkoittaa kasvua ESL. Niin on, eli ESL viedään tässä seuraavaan koko luokkaan, ja jos sä haluat tuossa pelissä olla mukana, niin sulla pitää olla ympäristöystävällisiä aluksia, koska tämä koko investointibuumi, tämä Pohjoismaissa tai pohjoismais Pohjois-Ruotsissa, Suomessa tapahtuva, niin on vihreän teknologian ja tämmöinen niin ESG-vetoinen niin sanotusti, eikö näin? No, no vii, varmasti vaatii uusia ympäristöystävällisiä aluksia ja siinä ESLn vahvuus oikeastaan, että me ollaan oltu edelläkävijä siinä me Ollaan investoitu näihin Green Coaster-laivoihin ja me halutaan olla edelläkävijä jatkossakin. Ne rahoitusvaihtoehdot vielä. Supramaxin myynti on aika selkeä. Ne on alun perinkin ollut hankittu eri käyttötarkoituksiin. Nyt nykyään käytetään niissä te vaan yksinkertaisesti kierrätätte pääomaa uusiin laivaluokkiin, josta saatte niistä järkevän hinnan käytännössä. Äh, mutta miten tämä vähemmistön myynti? Tämä on aika... Äh, tää on, tää on, aika, tää on Aspon historiassa aika, aika erikoinen hetki, koska Aspohan on tämmöistä ennen tehnyt, Leipurin ipoa toki aikanaan harkittiin, mutta onko, te haluatte enemmistöomistajana säilyy kuitenkin, oliko se idea, että se on teollinen omistaja yksi, semmoinen teollinen taho siihen, teollinen kumppani siihen teille, että miksi tyyppiä pörssilistaaminen tai joku tämmöinen, mistä tulisi paljon vähemmistöomistajia, niin semmoinen ei ole pöydällä tässä. ESL on Aspolle avainliiketoiminta ja me halutaan pysyä siinä enemmistöomistajana. Ja sitten jos spekuloi, että minkälaisia omistajia voi tulla kyseeseen, jos miettii tätä vähemmistöä, niin, niin tota, ehkä kiteyttäisin se niin, että semmoinen niin strateginen ja pitkäaikainen kumppani, mutta tämä on yksi mahdollinen niinku reitti ESL, ja, ja tota, tätä sitten arvioidaan seuraavien kuukausien aikana. Tota, Mitä sitä investointien kokoluokka vielä? Voit sä vähän avata, mistä mittakaavasta puhutaan. teidän aikaisemmin se Green investointi oli 150 miljoonaa. Toki siinä on se hyvä muistaa, että siinä on siinä otetaan erittäin paljon velkapääomaa, ja käytätte poolingia siihen, mutta se on kuitenkin se mittaluokka, mihin ne aluksi ja lopulta laitetaan, niin millaisesta mittaluokasta me puhutaan tässä? No jos niin katsoo sitä markkinapotentiaalia, niin jos, jos kaikki nämä niin teollisuuden hankkeet toteutuvat, niin että tämä on aivan valtava niin kuin markkinapotentiaali, mutta mut, mut ehkä sitä on nyt tässä vaiheessa niin turha spekuloida niin numeromielessä, mutta jos, jos miettii sitä seuraavaa niin kuin investointiaaltoa, niin tulee olemaan isompi verrattuna tähän Green Coaster-investointiin, ja ne 12 äh, Green Coaster-laivaa, nehän suunnilleen kustantaa sen 150 miljoonaa euroa. Just näin. Niin, eli jos siihen koko luokkaan mennään, niin se on itse asiassa, se on aika selväkin, että te, teidän pitää löytää myös muita rahoituskanavia kuin Aspon nykyinen, nykyinen tase, tase totta kai. Totta niin, kai ja tämä, tämä nimenomaan mahdollistaa sen, että me vastataan siihen niin ESLn asiakkaiden huutoon, mutta yhtä lailla ylläpidetään sitä Aspon strategiaa ja meillä on valmiudet investoida myös muihin liiketoimintoihin. Just näin. Tuota, niin Itse asiassa ehkä jos tuon esl vielä yhteen, niin totta kai te olette bisneksessä, niin kyllähän se sijoittajien keskeinen kysymys pitäisi olla, että miksi juuri ESL ja tämä mahdollisuus on se, mihin tätä pääomaa kannattaa nyt laittaa näin rajusti kiinni, että teillä kuitenkin nykystrategian puitteissa on mahdollisuus sijoittaa vaikka mihin muuhunkin periaatteessa, vaikka uusiin liiketoimintoihin tai nykyisiin muihin, niin miksi, miksi just ESL? Mä oikeastaan näkisin sen asian niin, että nämä kolme tapaa, millä me rahoitetaan tätä investointia, siis kahden Supramax-alusten myynti, mahdollinen pooling ja mahdollinen vähemmistöomistus, niin nämä nimenomaan mahdollistaa sen, että ESL on vahvasti itse rahoittamassa sitä omaa kasvuaan, jolloin Tällöin jää niinku tilaa myös sille, että me edelleen me tullaan panostamaan todella merkittävästi telkon kasvuun yritysostojen kautta. Ja yhtä lailla niinku leipurin ja me tutkijat erilaisia niinku priorisoituja kasvualueita, mutta se ei yhtä lailla vaadi, vaadi tuota kapeksia kuin telko tai, tai ESL. Jos näin. Niin just näin, eli tavallaan, että vaikka puhutaan nyt tämmöisestä näin rajusta investoinnista niin koko luokka mielessään, niin se ei silti muuta tätä teidän niin sarjayhdistelijastrategiaa, edelleen on tarkoitus allokoida hän yhtä aktiivisesti pääomaa myös muihin se, se, on nimenomaan näin, ja oikeastaan tämä meidän esitys mahdollistaa tämän tutkimalla niin uusia rahoitusvaihtoehtoja. Just näin, koska se omata sen, niin jos sen kauttaisi tohon, niin se söisi melkein kaikki, kaikki, kaikki varat sieltä, e e kaiken, kaiken käyttöön kapasiteetin. Joo. Sitten he tuota, Telkon yritysostomarkkinaan. Teillä on, telkos on kuitenkin, te jonkin verran tehnyt näitä pienempiä järjestelyjä, käsittääkseni ihan onnistuneesti. Teillä on oh, myös ilmeisesti jalkautettu tätä emme teitä enemmän organisaation siellä, jo, siellä, ja niin, miltä se ost, yritysostomarkkina näyttää ja miten muuten se koet sen telkon, onko se telkon organisaatio niin kuin, valmis alkaa niin nopeammassa tahdissa toteuttaa tämmöisiä täydentäviä yrityskauppoja. Mun, mielestä hyvältä näyttää, me ollaan joitakin kauppoja toteutettu tänä vuonna lähinnä tämä Eldrexin osto Puolasta. Me ollaan hyvin laajasti kartoitettu koko Euroopan markkinaa. Ja, ja oikeastaan mä lähtökohdaksi mä ottaisin tämän menetetyn liikevaihdon. Käytä, käytännössä me menetetään niin kuin telkon osalta noin 70 miljoonaa euroa liikevaihtoa, kun katsoo Venäjää ja Valko-Venäjää, ja, ja se me halutaan mahdollisimman tehokkaasti kompensoida sekä organisella kasvulla että yritysostoilla. Ja, ja sitten totta kai tällaisessa markkinatilanteessa, missä Esimerkiksi etenkin niin volyymin muoveissa, mutta myös laajemmin muoveissa hinnat ovat olleet niin kuin lasku, laskussa jo jonkun aikaa, niin pitää olla erittäin niin kuin varovainen, ettei maksa yrityksestä liikaa. Mut me, me ollaan kartoitettu näitä, Myös meillä on erittäin hyvät kyvykkyydet toteuttaa yritysostoja ja tämä on ehdottomasti tavoite, että se ei jää niin eltreksiin tämän vuoden osalta, vaan on, on lisää kerrottavaa vielä tämän vuoden aikana. Sitten Leipuriin. Tota, tota, onko tämä kysymys? Ensin tämä kovia integraatio. Miten se on sujunut? Olette sitä nyt päässeet jo hyvän matkaa tässä tekemään. Ja se to, toinen liittyen niin Leipurin kannattavuuspotentiaalin nykyinen tämä kannattavuustavoite, niin se on annettu silloin vanhan Leipurin aikaan kuitenkin, missä on ollut, ollut eliketoiminta on ja, ja ei ollut tätä kovia niin vielä mukana, tätä, mukana niin äh, onko se edelleen relevantti tavoite tälle uudelle leipurille. jos vaikka ottaa askeleen taaksepäin ja niin ensin katsoo tätä Q1, niin valtavan hieno tulos Leipurinilta tehtiin miljoonan euron tulos, joka oli suunnilleen miljoona euroa parempi verrattuna edelliseen vuoteen. Kobiaan integraation liittyen oikeastaan pelkästään positiivista kerrottavaa. Siinä on paljon ristimyyntimahdollisuuksia. Tällä hetkelläkin me myydään esimerkiksi ruotsalaista marzipania Suomessa. Mutta sen lisäksi on ollut mielekästä huomata, että nämä meidän toimittajat, asiakkuudet arvostavat sitä, että Leipurin pystyy toimimaan niin kuin useassa maassa ja siinä syntyy semmoinen niin strateginen hyöty. 5 prosentin liikevoitto on ehdottomasti edelleen tavoitteena, ja se tulee vaatimaan meiltä sen, että kehitetään meidän kaupallisia kyvykkyyksiä, tehostetaan sitä koko supply chain rakennetta, ja sitten pitää myös katsoa OPEX-kustannustasoa, ja jotta ne on optimaalisia, niin olen entisestään enemmän vakuuttunut siitä, että tämä 5 prosentin tavoite on mahdollinen jollakin aikavälillä. Just näin. Sitten katsotaan hei, lyhyttä aikaväliä vielä loppuun. Te piditte ohjeistuksen äh, yllätyksettömästi ennallaan tässä vaiheessa, niin kysytään näin päin, että onko siellä markkinan teidän alkuvuonna ajattelemissa taustaoletuksissa tai markkinafundamenteissa tapahtunut mitään merkittäviä muutoksia tässä viimeisen, viimeisen muutaman kuukauden aikana, mitä ohjeistuksen antamisesta on? Ehkä ennen kaikkea ESLn osalta se kiinnostamisessa, markkina elää kaikkein nopeiten kuitenkin. Joo. Mun mielestä ei, ei mitään merkittävää muutosta. Että jos liiketoiminta niin liiketoimintakohtaisesti, leipurin markkina kuitenkin verrattain stabiili, tuloksen teko käsissä. Telkon osalta, mitä tuossa kommentoin, että tietyissä tuotesegmenteissä laskeva hintatrendi, mutta kuitenkin... Niin kuin kontrolloidulla tavalla, ei mitään merkittävää muutosta ja ESL-osalta me edelleen nähdään, että verrattuna viime vuoteen, niin markkina on pehmeämpi ja se tarkoittaa sitä, että meillä on pienempiä volyymeja kuljetattavana verrattuna siihen viime vuoteen, niin ohjeistus tämän takia aspo tasolla pysyy ennallaan. Kiitos on haastattelusta. Kiitos.